Työpaikalla. Sanelu. Työpaikalla. Ota kynä ja paperi. Kuuntele fraasit ja kirjoita ne. Kuulet jokaisen fraasin 3 kertaa. Sanelussa on 10 fraasia. Vastaukset ovat videon lopussa. Vaihdan vaatteet pukuhuoneessa. Vaihdan vaatteet pukuhuoneessa. Vaihdan vaatteet pukuhuoneessa. Minulla ei ole kulkulupaa lääkevarastoon. Minulla ei ole kulkulupaa lääkevarastoon. Minulla ei ole kulkulupaa lääkevarastoon. Syön lounaan ruokalassa. Syön lounaan ruokalassa. Syön lounaan ruokalassa. Taukotilassa pidämme kahvitauot. Taukotilassa pidämme kahvitauot. Taukotilassa pidämme kahvitauot. Meillä on hyvä työilmapiiri. Meillä on hyvä työilmapiiri. Meillä on hyvä työilmapiiri. Perehdytyksessä kerrotaan työpaikan tavoista. Perehdytyksessä kerrotaan työpaikan tavoista. Perehdytyksessä kerrotaan työpaikan tavoista. Meille tuli uusi esihenkilö. Meille tuli uusi esihenkilö. Meille tuli uusi esihenkilö. Minä päivitin ansioluettelon. Minä päivitin ansioluettelon. Minä päivitin ansioluettelon. Turhat palaverit pitää kieltää. Turhat palaverit pitää kieltää.
Turhat palaverit pitää kieltää. Työurani päättyy pian, kun jään eläkkeelle. Työurani päättyy pian, kun jään eläkkeelle. Työurani päättyy pian, kun jään eläkkeelle. Oikeat vastaukset. Vaihdan vaatteet pukuhuoneessa. Minulla ei ole kulkulupaa lääkevarastoon. Syön lounaan ruokalassa. Taukotilassa pidämme kahvitauot. Meillä on hyvä työilmapiiri. Perehdytyksessä kerrotaan työpaikan tavoista. Meille tuli uusi esihenkilö. Minä päivitin ansioluettelon. Turhat palaverit pitää kieltää. Työurani päättyy pian, kun jään eläkkeelle.